Tällä kertaa lähdetään vähän erilaisiin puuhasteluihin. Kun on ikään kuin vapaa päivä meikäläisellä tässä, niin voi tehdä semmoisia vähän niin kuin harrastusluontoisia hommia. Mulle on kertynyt tällaista damastipalikan jämä, varmaan ainakin 10 kiloa. Tehdään näistä jotain hyödyllistä. Kanisteripurkki Damaskus. Ja ensin nämä täytyy kyllä kaikki hioa läpi. Ottaa kaikista näistä kun täällä on näitä halkeamia ja muita delaminaatioita, mitä ne nyt onkaan suomeksi. Niin kaikki semmoset kohdat pois ja ehkä vähän pieniä. Onhan näitä kyllä aika reilu läjä. On tässä varmaan muutama kilo jo tässäkin, mutta tästä nyt kyllä varmaan häviää aika paljon pois, kun näitä rupeaa pienimään. Täällä on tällaista epämääräistä skögöä, niin noi joutuu vähän rälläköimään tosta pois. En mä tiedä, täytyy sitten varmaan laittaa 2 osaan, niin tulee hauska kuutio. Joo, en mä nyt rupea näitä putsaamisia sen enempää tähän kuvailemaan, mutta katsotaan kohta sitten miten tässä käy. Joo, tähän tehdään nyt siis tällaisen kanisterin sisällä. Tässä on nyt, olisiko tää 70x70 putkeen. Mennään siitä pätkän ja siihen sitten hitsaa pohja ja kanne. Eli tässä on 10-80 hiiliteräsjauhoa. Ja näin paljon näitä nyt sitten tuli tätä damastisilppua. Sitä on nyt tommonen reilu kourallinen tossa. Tonne nyt sitten ehkä näitä jonkun näköinen kerros. Ja pitäisikö ne pistää vaan ihan niinku sikin sokin vai miten? Joo. Lisää vaan palikkaa sinne sitten. Onpa nää nyt hankalia. Tässä varmaan suurin piirtein saada niinku tasan toi pintakin tohon. No nythän ne on siellä. Siellä. Sitten vaan jauhoa päälle. Vielä vähän. No. Olisiko se sitten siinä? Sitten vaan tehdään kansi ja hitsataan kiinni. Sitten se on siinä. Sitten vaan uuni lämpenee. Millä sitä nyt painetaan? Tolla. Toimiiks toi? Toihan toimii. Noin. Se vaan siitä sitten hitsaa. Aika hyvin se sinne painu. Sauma ympäri ja pienen reijän jättää tonne jonnekin. Ei räjähä toi purkki. Ehkä se menee näillä pihdeillä sitten. Sen verran saa käänneltyä.
Ei muuta kuin ahjotulille. Täytyy poraa yksi pieni reikä tuohon, että ei tuu silmille tää. Aika kauan sieltä lämmetä kunnolla. Hyvin heittää kipinää ulos. En näkyykö se tossa videolla, mutta sieltä tulee sitä kipinää tuommoista aina välillä. Se on näkyy ainakin. Se puskee sieltä. Puskee sitä jauhettua terästä pihalle sieltä pikkureiästä. Kai siellä sen verran painetta tulee, että se rupee puskea sitä. Toivotaan, ettei sinne tule hirveätä reikää ton takia. No niin, katsotaan mitä siitä nyt tulee. Vähän jännättää. Repes perkele melkein ekalla auki, puristin varmaan vähän liikaa. Pitäisi olla sellainen puristin, millä saa 4 suunnat puristettu. Katsotaan nyt mitä tankaan käy. Voi olla, että se meni ihan pituksi. Ei se nyt ainakaan ihan hirveästi näytä tuolta vuotavan mihinkään. Että ehkä se toimi. Katsotaan. Tää paketti kyllä. Ei tarttunut kiinni reuna. Puristellaan tolleen nyt vielä kerran ja katsotaan mitä käy. Siinä se on. Aika hyvin aukesi. Eikä jäänyt kiinni. No niin.
Aika hyvin näköjään toimii tuo valkoinen. Ei kyllä ole tarttunut niinku yhtään kiinni. Ja kohtuu solidilta vaikuttaa. Saadaan hitsata siihen nyt pienen kahvan kiinni, niin on ehkä helpompi sitä käsitellä sitten jatkossa. Noin. Ei muuta kuin uuni. Siihen tuli tällaisia halkeamia tai noita tosta noin, mitä tää nyt, siitä kiertämisestä tuli tällaisia, täytyy koittaa hioa ne pois ja katsoa miltä se näyttää, saako siitä mitään aikaiseksi. Lämmin. Oikeastaan ensimmäisiä lämpöisiä päiviä tänään. Levetimoinen hiki. Toivottavasti ei tullut skillistä toimintasavu ulos. Pahasti kyllä vähän näyttää siltä.
olueksi tuolla rolling millillä, että siitä saa sitten, tai siis tuohon on pakko tehdä vielä yksi ajohitsaus siihen keskelle hitsata jotain niinku vaikka 5200 terästä, että se on yhtenäinen se terä, kun tuosta ei tiedä ihan tarkkaan mitä rautoja tuossa nyt oli, niin on varmempi tehdä silleen, että siinä on yhtä tiettyä rautaa ja sitten se leikkaava pinta. Eli toi pitäisi saada nyt ehkä jokin 5 milliä tuolla rolling millillä, että siitä saa 2,5 5 millin lätkät ja keskelle sitten yksi jotain muuta terästä. Eiköhän se siitä kohta puoli ole sellaista. Ja riittäisi sitten viimeinen rullailu edessä. Nyt tässä olisi ne lätyt tai se latta hiottu, numeroitu 1, 2, 3, 4 niin, että mä ajattelin, että mä paan ne 2 ja 3 samaan. Eli noi. Eikö toi on 2? Mikä toi on? 4. Joo. Niin. 2 ja 3 samaa, koska ne on siitä keskeltä, missä on tihein se kierre. Ja sitten tuonne väliin toi yhtenäinen teräs 5200 4,5 millistä. Sitten tulee tommonen sandwich. Tällaisia tuli nyt sitten 2 kappaletta. Nyt vähän pieni hitsaus nurkista. Ja sitten joku tappi, mistä saa kiinni ja sitten uuni. Vittu! No niin, se oli sitten siinä. Haisee kuolleelle. Niinhän siinä sitten kävi. Meidän uskollinen Skill 600V antoi kaikkensa tämän projektin eteen, eikä selvinnyt maaliin asti.
Ja nyt olisi ehkä paikallaan pitää pieni hiljainen hetki Skikil 600 wattin muistolla ja katsoa pieni collage hänen vaiheistaan. Rauha ton Skillin muistolle. Yleensä vähän edes ja yleensä katselen niinku mitä on ostamassa, mutta nyt en jaksanut ruveta puljaamaan. Kävin hakemaan paikallista Stockmannista Metabon. En tiedä onko tää hyvä vai ei, mutta ajattelin, että en jaksa puljata. Katsotaan minkälainen tää on. 750 wattia. Miten voi olla tää näin paksu ohjekirja rälläkkää? Onpa tääkin pieni. No ei se mitään. Ehkä tää on ihan hyvä. Kuitenkin pääosin teen hiomista ja tommosta, niin tää pieni varmaan riittää ihan hyvin. No, tästä nyt ei paljon jäänyt lapsille kerrottavaa. Aika hempula oloinen. En tiedä olisinko ostanut, jos olisin käyttänyt vähän aikaa tähän etsimiseen, mutta 80 tää nyt maksaa. Että se on kauhean paha hinta. No, jos siellä on ollut kyllä 30 rälläköitä, mutta mä ajattelin, että kai tää Metapo nyt jonkunnäköinen on, mutta nyt kun näkee, niin tää kyllä vaikuttaa aika muovirimpulalta tämäkin. Made in China. What a surprise. No, katsotaan miten pelaa. Joopa joo. Miten nuo kuulostaa aina kaikki siltä, että siellä olisi niinku pussillinen kiviä tuolla jossain laakerin paikalla? No, näköjään hyvä ja halpa on kaksi eri tuotetta tässäkin tapauksessa. Mutta kai tuo nyt asian saa. Ja siinähän ne palikat nyt sit ois. Päällepäin en nyt kunnolla ainakaan näe, kumpi oli se tihemmällä kierteellä ja kumpi oli se niistä päistä tehty, missä on vähän väljempi kierre. Saisimme tietysti katsottua sen, kun hioisin ja etsaisin sen, mutta en ajatellut nyt sitä tehdä. Ajattelin säästää sen ihan ylläripylläriksi itsellekin, että mitä sieltä sitten tulee. Tässä nyt miettinyt, että mitä näistä nyt sitten tekisi mitään järkevää, niin päädyin nyt siihen, että teen pari kokkiveistä ja siihen ei koko palaa varmaan mene, niin siitä jää joku biitti vielä, niin katso jos siitä takoo sit jotain, mitä se nyt sit voisi olla, puukonterää tai pientä keittiöveisten, pienempää keittiöveitsen terää. Nyt näistä on kaikki nöölit hiottu, ne hitsausnöölit pois reunoista ja sitten ne niin sanotut cold shotit, mitä ne nyt sit onkaan suomeksi. Siis halkeamat tai siinä takoessa jää helposti siihen reunoon semmoinen, kun ne ei ole ihan tasan ne reunat, niin se joku sieltä sit menee yli. Niin kaikki semmoiset on pois, että tämän pitäisi olla niinku täyttä kamaa. Katsotaan. Tämä nyt kertoo yleensä, jos siellä on hirveän isoja halkeamia, niin se ei soi tää palikka, kun sitä lyö. Ui, se soi noin. Soiseli soi. Ainakin se soi tolleen hyvinkin kimeästi. Mitäs toi toinen? Tää soi vielä kimeämmin. Joo. Ei muuta kuin sitten takomaan vaan ja katsotaan ahjo päälle ja kashotaan mitä nyt tulee. Ei ole pitkään aikaa tullut paukutettua alasinta tuolla vesihommalla. Täytyy kokeilla miten
miten toimii, saisiko jysä. Lasit päähän voi vähän lennellä kamaa, mutta vähän vettä alasimen päälle ja katsotaan miten käy. Ja myös siis ampuu samalla noin hapettumat siitä pinnasta pois. Kyllä tuohon nyt ihan hyvän kokoiset palat vielä jää niihin toisiinkin. Et katsotaan, saisiko niitä vaikka jonkun santokun tai jonkun semmoisen leivottua. No niin, nyt olisi terät hiottu ja vähän kahvi etsailtu ja muuta. En jaksanut sen enempää noita hiontahommia tuohon laittaa. Niitä on kuitenkin niin paljon ollut noilla muilla videoilla. Tossa on nyt tommonen yksi terä. Näkyykö se kuin? Aika tommonen kirjava siitä tuli. Toisella puolella on vähän isompaa kuvia kuin toisella. Sitten tuli yksi tämmönen pienempi on tässä. Se on nyt palattaa tilaustöiden pariin ja nämä hommat nyt jää tältä erää tähän. Täytyy tuossa vaikka jossain vaiheessa nyt sitten tehdä kaavat näille ja tehdä kakkososa tähän videoon, mutta tämä video päättyy tältä erää nyt tähän ja paina tykkäysnappia, pistä kanava seurantaa, käy kommentoimassa miltä ne näyttää. Otetaan tuohon loppuun vielä pieni lähikuva näistä, mutta ei muuta tällä kertaa. Hei hei! Semmosia. Oliko vaivan väärti? Heitä kommentti. Hei hei.